Mari Saarikasta, moi! Aikuissosiaalityö ja sosiaalinen kuntoutus toimivat entiseen tapaan. Voidaan tavata toimistolla, kotikäynnillä tai videoyhteydellä. Älä jää asioiden kanssa yksin, vaan ota yhteyttä. Aski Saarijärven kaupungilla terve! Työllisyyspalvelut palvelee kaikkia työtä ja työvoimaa hakevia. Kesää kohti mennään. Ota vaan rohkeasti yhteyttä. Annele Visiosäätiöltä, moi! Oletko kiinnostunut kuntouttavasta työtoiminnasta tai sosiaalisesta kuntoutuksesta? Toimin palvelun tuottajana Saarikan alueella. Ota yhteyttä, niin mietitään yksilöllisiä vaihtoehtoja yhdessä. Etsimästä vuoristosta Sini ja Santa, hei! Oletko alle 29-vuotias nuori? Onko elämä solmussa tai suunta hyvässä? Jos et tiedä, keneltä kysyä, kysy meitä. Paula Visiosäätiöltä, hei! Oletko kiinnostunut työpajalla annettavasta valmennuksesta? Ota yhteyttä, mietitään yhdessä erilaisia vaihtoehtoja. Suunnataan yhdessä koko tulevaisuutta. Anja kaupungin työllisyyspalveluista, hei! Autan sinua kaikissa työhön asioissa. Ota rohkeasti yhteyttä. No, Sari Saarikan aikuissosiaalityöstä, tässä morjens. Jos sulla on työllistyminen sun tavoitteena, mutta koet itse, että haluaisit edetä sitä kohti pienin askelin, niin kuntouttava työtoiminta voi olla just se sun juttus. Ja minä konkreettisesti autan sinua etsimään juuri sinulle sopivan kuntouttavan työtoiminnan paikan. Sinikka Pylkänpajalta, hei! Tammikuvan kuuluu työ- ja yksilövalmennus Pylkänpajalla. Suunnitellaan yhdessä yksilöllinen työpajajakso. Otapa yhteyttä. Mä oon Anu Saarijärven ohjaamosta, moi. Meillä on ohjaamossa asiantuntijoita valmiina sinua varten. Jos olet alle 30-vuotias ja mietit asumiseen, toimeentuloon, työllistymiseen tai opiskeluun liittyviä asioita, niin otathan yhteyttä. Olemme edelleen sinua varten. Ohjaamo on auki tiistai-iltapäivisin. Terve sulle. Mä oon Anna-Maija, Poken opo ja Duunistep-hankkeen vetäjä. Etsitkö opintopolkuja elämääsi tai kiinnostaako kouluttautuminen? Kurkkaa poke.fi tai kysy rohkeasti lisää. No, tässä on Heli Kehralta, moikka. Me täällä Kehralla autetaan sua etsimään töitä, sopivia koulutusvaihtoehtoja. Tai jeesitään, jos on kiinnostunut yrittäjämäisestä toiminnasta. Meidän palvelut on ensisijaisesti tarkoitettu vähän pidempään työttömänä olleille henkilöille tai jos on kulmia työkykyyn liittyviä asioiden kanssa.